Terve, tässä Jaana Kuokkalan Simussa. Nyt on kakkossimussa ja E6-peliä lähden pelaamaan ihan yksin tässä. Ja ajattelin ottaa tämmöisen Junior Challenge Course etu 9, eli tämä on lyhyt lyönti sille ja junnuille. Hyvä treeni. Ja samoin myös siis lähipeliin ihan meille kaikille, niin tämä on aika hyvä treeni. Mulla olisi nyt 86 metriä greenille, siinä on joku rotko tuossa eessä. Nyt mä en ihan tiedä, että miten tässä lentää. Mä panin vähän niinku horse wind. Mulla on nyt 10 mailia tunnissa välillä tulee tuolta vasemmalta tuuli, eli sehän painaa aika lailla, joten mä tain ottaa rauta 9 tähän. Katsotaan, miten menee. Mä lähden kuitenkin vähän tuonne nyökkimään. Nää on ihan hauskoja nää tämmöset reenipelit. Katsotaan, miten tuuli vaikuttaa. Mä menin. Ai, siinä oli tämmönen kallio. Joo, siinä ei vähän lyhyeksi. Tuuli paino nyt tuolta. Siinä oli aika lailla tuulta, ei se mitään. Tää on ihan hyvä treeni ja nyt pääsee harjoittaa pitchiä. 15 metriä ylämäkeen, 2,5 metriä. Eli mä otan 60. Istu. Ai, meni pikkasen pitkäksi. Tässä ei putti toimi niin hyvin kuin tuolla Trackmanin puolella, joten mulla on nyt ihan, että tietokone päättää. 1 putti. Yhdellä putilla selvisin. Sitten seuraava on vajaa 50 metriä, pari metriä ylämäkeä. Mä otan 5-6. Ei tarvi kauheasti lyyä kovaa. Katsotaan nyt. Jopa 50 metriä. Olisiko se tossa? Ei, kato, vielä lyhyeksi. Aha. Tää olikin jännä. Ei se mitään jatkuu. Mulla on nyt 12 metrin chippi. Ja on ylämäkeä 0,5 metriä. Eli vähän pelottaa, kun mä oon pelannut tuolla Trackmanin puolella Nokia Riverin 2 kenttää ja siis älyttömän nopee greenit siellä. Mä en oikeastaan enää pystynyt rauta 8:aakaan käyttää chippaamiseen, kun juoksi aina yhtä pitkälle. Katsotaan nyt, tää ei pitäisi olla ihan yhtä nopee. Täällä pistin tuonne liikaa oikealle, mutta reilu metriin kuitenkin. Pitäisi yhdellä putilla päästä. Yes. Mitta oli hyvää. Tää on kivoja tämmösiä lyhkäisiä väyliä. 56 metriä. Ja onko se nyt sitten niinku aika tasasta? Ja vähän niinku laita myötäinen tuuli. Eli otetaan se edelleen toi 5-6. Hyvää vetkepeli reeni kulkaa. Nyt lyö ihan kovempaa. Ei, miten mulla jää näin lyhyeksi tää lyönti? Tämähän on, siis en mä tiedä lentääks nyt sitten noissa Trackmanin peleissä paremmin. Mä oon nyt pelannut sitä Trackmania varmaan niinku monta viikkoa. Ja nyt mä pääsen chippaamaan. Ei menikö sillä tiimille? Montako kuttia se antoi? En mä edes ollut kattoo. Se jäi kuitenkin lyhyeksi. No ei se mitään. 114 metriä, 1,5 metriä ylämäkeä. Toi olisi nyt niinku rauta 7 paikka. Katsotaan. Jos tääkin jää lyhyeksi, niin sitten täytyy ruveta ottaa isompaa mailaa. Nyt on laitamyötäinen tuuli.
Se oli vähän duppi. Se ei ollut hyvä osuma. Joo, jää lyhyesti. En tiedä nyt johtuko minusta vai johtuko pelistä, mutta ei se mitään, päästään chippaan. 22 metriä. 22 metriä 60. Tietysti tästä voisi chipatakin, mutta siinä on nyt vielä se pari metriä ylämäkiinteä. Ei soketti! Mitä mä tein? Mitä mä tein? Miksi tuli soketti? Kikkelis kokkelis. Miten se antaa yhdellä putilla? No, tää on junnupeli. Ei haittaa. En mä tässä niinku ollenkaan edes. Kato tulosta. Mitäs nyt on? 77 metriä. Vitsillä se pitäisi mennä. Tämä on mun pitch and carry about. Paitsi jos ollaan lämpöisessä maassa, niin... Joo, no nyt se antoi 2 minuuttia. Oh, onpa hieno! Nyt on hieno. 42 metriä. Mun pitäis nyt saada toi 5-6 henkiin. Koko ajan lyhyttä. Hyväs nyt. No nyt ainakin lähti. Ja se oli pitkä. Vaan 12 metriä, taitaa tulla 13 metriä pitkä. Joo, 3 minuuttia. 3 minuuttia. Haluan enemmän. 3 minuuttia. Sitten 103 metriä vähän alamäkeen. Mielenkiintoista. Nyt on vasta tuuli, eli mä otan tuon otsikka 8. Tää on ihan hyvä laittaa toi Cosmin. Eli junutkin oppii kattoo vähän miettiä tuota tuulen tuulijuttua. Ja kun tossa pitää lyödä ton alliokielekkeen yli. Mä vedin vähän vasta. Mitta oli aika hyvä. Pikkasen pitkä. Kaksi punttia. Sitten, onko taas joku vähän lyhyempi? No ei, 106. Se on nyt niinku, vähän niin kuin 8 ja 7 välissä. Mä nyt joudun 8:lla. Täytyy ottaa vähän taaempaa ja vähän lapakin. Eli vähän stanssia sitten oikealle. Ja rauhassa. Nyt juoksee. Nyt kun mä otin vähän lapaa kiinni ja takajalalle, niin juoksi enemmän. Lapa auki, niin se istahtaa nopeammin. Joo, 2 putilla. Sitten dogleg. Jaha, nyt on mielenkiintoinen. 104. Katsotaas ihan, että pantas toi tikkari tonne riinille tai tänne. Satku on tonne. Kyllähän mä työn tosta ton kielekkeen yli. Mäpäs vaan ihan vähän tonne oikealle itselleni. Jatketaan rautakasilla, niin päästään tosta. Aivan se on +5 metriä melkein. 5 metriä melkein ylämäkeen. Se on sitten rautaseniska ja hei, kovaa vasta tuuli.
No niin, rautsikka 7, lähdetään kattoon. Vähän feidaa. Tää loikat. Ei ihan mennyt viimeen. Se oli pikkainen matto taas. Tää on aamulla mun ensimmäinen rundi. Vanha ei lämpiä niin nopeasti enää. Nyt sitten chippi. 13 ja vähän ylämäkkeen. Rautakasin chippi, putti chippi, pystyote, lyhyt grippi. Miten paljon on oikein? Au! Nyt se jäi lyhyeksi. Katos. Siinä olikin ylämäkeä sitten enemmän. Joo, 20. Oi, antoi yhdellä. Oliko sitten hyvä suunta? Se oli siinä, kuulkaa. Par 35. Mulla brutto 29. Ja koska mulla on tässä niin naurettava häntäreku plus 8.2, niin mun netto on enemmän kuin mun brutto, eli 33. Jep, kiva kun jaksoit katsoa. Tänne vaan junnujen ja naisten ja sennujen ja kaikkien kanssa. Ja tää on ihan hyvä, kiva tämmönen lämppäri alku, ennen kuin ruvetaan kunnolla pelaamaan. Terveisiä Kuokkalan Simusta. Moi!